Me ollaan Jokioisla tässä Minkiön aseman alueella. Okei, minkälainen työmaa tämä on ollut? Tämä Minkiön asema on tämmöinen peltovoittainen maalaismaisema, eli aika paljon peltoa ja vähän taajamia ja pihoja. Te olette saaneet pysyä pois jaloista. No kyllä me pyritään olemaan pois jaloista. Että toki välillä joudutaan jaloissa pyörimään, mutta... Mitä tässä sitten, onko pitänyt muuten huomioida mitään erityistä? No oikeastaan tuossa parissa kohtaa on ollut museoviraston alueita, eli siellä on tehty sitten arkeologin valvonnan alla kaivuita. Okei, onko löytynyt mitään? No ei ole kyllä löytynyt mitään kalmistoja täältä, että aika silleen rauhallista maisemaa. No niin. No miten suuri projekti tämä sitten kaiken kaikkiaan on? Tämä jakaantuu kahteen projektiin, eli toinen on noin 20 kilometriä ja toinen sitten noin 35 kilometriä. Okei, milloin tämä kaikki on sitten valmista? Pyritään saamaan valmiiksi tässä 2019 vuoden aikana nämä kaivuut ja purut alkaa sitten talvella 2020 ja keväällä 2020 kaikki valmistellaan pois jaloista. No se kuulostaa oikein hyvältä. Niin munkin mielestä.